Eikä sulle rahaa kuitenkaan ja ennestäänkin pystyssä jo ainakin 40. Miten niin? Tällä viikollakin monta mäyristä ostanut, se on itse maksun puolella. Jos on kuule ensi viikolla lisää ja saat juo niin, että sammut ja kuset houssuusti. Kuule, älä mulle housuun kusemisesta puhu mitään. Kuinka monta kertaa itse olet kussu housuun? Älä höpötä mitään. Saa tuolta se sun peliä velipoikastikin tulee. No Heikkiä vaan liekästi kehitysvammainen, eikä sulla mulle kuin velipuoli. No oli velipuoli vaan täysveli, mutta ei se täyspäinen ole kuitenkaan. Mutta kun Heikillä on se Asperger-syndrooma, niin kuin Isaac Newtonilla ja Juise Leskiselläkin. No joo, mutta se on kuitenkin niin, että se uskoo kaikki, mitä sille sanoo. Kuinka pitkään paljon se uskoo? No kyllä, kuule Heikkihän ei sinun valheita usko, mutta kun se on niin hyvä luonto, että se on kyllä uskovin ansa. No lyönkö vetoa? Se uskoo vaikka, jos minä sanon sille, että leimäkin ispesi puuhun, niin se uskoo senkin. Ja ei varmaan usko. Katsotaan. Heikki, tulepa tänne. No, terve. Terve. Saamme keittää tikka. Joo, mutta kuule, uskoksi yhden asian, mitä minä eilen näin kuule tuossa? Joo, usko Älä vielä sano ennen kuin minä sanon, mitä minä näin. No sanoisi. No kuule, minä eilen näin, kun tuo Kemppasen lehmä kiipesi tuohon puuhun, uskoksi se? Joo, uskon mie. No kyllä on pölyjä, miten lehmä puuhun pääsee. No et tietenkään, mitenkä se pääsi sieltä alaskaan? No siinä näin, Heikkihän kusetti sinua. Oha, kyllä se on, että niin tyhmiä koko Kerolasen. Kukahan se taas tämä porukka Heikki, kuulepa Heikki. Oita. Kuule, saat tämän puukon multa kuule, jos puunaamatta paskanat. Ollaanko se tupeikki? No siinä se pöli nyt näkyy. Kyllä se on niin pöliä tuo Heikki. Pekka on aivan tyhjyvä. Heikki, lähemmä niin Kyllä on niin tyhmiä koko sakki. Kerola porukka. Päivää. Onko se kuullut, miten se Raija pärjää sen kehitysvammaisen pojan kanssa? Mikäs Heikin kanssa on pärjätessä, sehän on siivopoika. Niin, mutta sehän tappoi kotoa isäpuolensa. Oli kuulemma kurkustakurissa, mutta oli ollut aivan sinisen. Ei niistä kaikista sanomisista tiedä. Ihmisen puhuva niin monenlaista. Joo, mutta juoppohan se oli se Raijan toinen mies. Ja varsinkin väkivaltainen, kun on ottanut viinoja. Mutta sitten Raija ja Heikin pojastahan se Hultti on vasta tullut. Tuolla Ostarilla kulkee kaljakoirissa. Onko se päivääkään työtä tehnyt? No mutta lukihan se Jari ylioppilaaksi ja nuorihan se nyt vielä on. No mutta siinä on mennyt Raijalla rahaa hukkaan, kun siivouksen palkalla koulutti ylioppilaksi asti. Ja tämä eikö kaljottele. Ja toinen poika kehitysvammainen. Ei ole Raijallakaan helppoa. Ensimmäinen mies lähti, kun sai kuulla, että tuli kehitysvammainen poika. Ja toinen mies, pahapäinen tuurijuoma. Mutta se olikin sille Aimolle aivan oikein, että Heikki puristi sitä soppapillistä. Mutta kun tämä Aimo hyväkäs meni poliisiasemalle ja kertoi, että Heikki yritti kuristaa hänet hengiltä. Joo, mutta sitähän puhutaan niin paljon semmoistakin, mikä ei pidä paikkaansa. Joo, mutta se onkin tosi asia. Siellä poliisiasemalla oli iso poliisi, se Kaikkonen. Ja Kaikkonen oli sanonutkin, että se onkin sulle aivan oikein, että talosta löytyy järjestyksen pitäjä. No mutta sehän onkin tavallaan aivan oikein. Mutta tiedätkö, mitä se Aimo sitten oli tehnyt? No mitä? No se oli mennyt kunnan toimistolle ja sanoi, että Heikki on väkivaltainen hullu. Sömpyttää vielä lääkäriin ja pakkohoitoon. Jaa. No sitten Heikki oli käytetty lääkäristä, mutta kotiin se oli päässyt. Mutta sitten tämä Aimo hyökäs kertoo siellä kaljaparissa, että Heikki ei kestä käyttäytyä väkivaltaisesti. Tulee hoitoon lähtö, jos käypi johonkin käsiksi. No mutta eihän se Aimo enää asu siellä Raija ja Heikin kanssa. No ei asu. Raija oli antanut sille lähtöpassit heti, kun oli ollut yhteenotto Heikin kanssa. No mutta nythän ne Raija ja Heikki saavat olla siellä kaikessa rauhassa Niin, mutta kahdessa. tiedätkö mitä se Raijalla on toinen mies jo kiikarissa? Eikö kolmas mies jo?
Ja se kävi tuolla Haaparannan ravintolassa tanssissa. Sillä Raijalla taitaa hormonit hyrrätä tavallista enemmän miesten perhe. No mutta mitäs pahaa siinä on, että tanssimassa käy? Raija on 2 vuotta minua vanhempi. Vois sekin vähitellen asettua. Kävis kirkossa niin kuin metkin. Te lähdette käymään kaupassa. Kauppa menee kohta kiinni. Minäkin mä lähden tästä laittamaan ukoille ruokaa. Hei sitten vain, pistäydy sekin joskus naapurissa. Kyllä sillä naapurilla huolia riittää. Hormonit hyrrää. Hormonit hyrrää. Muistatko se Heikkikö meillä on sinne Pajanlaan lähtö? Joo, sen Mairetätin tykää. Niin. Mairetäti on silloin iso sisko. Vaikka minua on paljon pieni. No mutta eihän se sitä tarkoita, että sehän tarkoittaa vain, että se on vanhempi. Eihän sillä koululle mitään. Mutta kuitenkin se tuntuu niin hassulta, että äitillä on pieni iso sisko. Äitillä on pieni iso sisko. Äitillä on pieni iso sisko. Älä kuitenkaan Äitillä on mitä? älä kuitenkaan höytäitä sillä maiden. Maidella on laita hyvää isoa. Ja monenlaista muutakin pullaa. Mutta ethän se kuitenkaan ota niin monta niitä maiden leivoksia. No saapihan sitä ottaa jokaista yhden ja toisenkin, jos Mairetäti käskee ottaa. No joo, mutta ei kuitenkaan kovin monta. No Päivä. Hei. Pitkästä aikaa. Olipa mukava, että tulitta käy. Syynä se lähti jo aamusta varhain hirvimettälle. Silloin se on niin tärkeää se mettässä olla. Heikki on tietenkin treenannut kovaa. Emme ole enää käynyt siinä. Eihän se Heikki ole sen jälkeen enää käynyt, kun se meidän nuori veli heitti siellä, se ollaan siellä harjoituksissa käymisen. Niin, sehän olikin se aivon päällekkäymisasia. On se tosi, että sillä oli hengenlähtö lähellä. Me olemme Heikin kanssa sen asian sopineet ja siitä asiasta ei enää puhuta mitään. Jaa, no miepä panen sitten kahvin tippumaan. Kohta saadaan pulloa. On sulla nyt täti monenlaista pulloa. Viimeksi oli ainakin 5 sorttia. Viepä tuokin heti, niin saat laskea, että montako sorttia on nyt. 2, 3, 4, 5. Se taidakin olla semmonen 5 sortin täti. Istupa tähän, äläkä ole kovin Kyllä se on mukava tuo kummipoika. Taas siihen vai Heikki muu. No kuka se siellä nyt? Kuulepa Maire, sano siihen nyt mulle synnit anteeksi. No kerkeähän ne nyt taistikin. Mulla on siskokin täällä kylässä käymässä poikansa kanssa. Ai niinkö? Päivää vain teillekin ja anteeksi, että häiritte. Sano nyt kuitenkin. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja pyhässä sovintoveressä sinun synnit annetaan sulle anteeksi. Kiitos sulle. Mie lähden nyt. Se mihinkään lähde. Mulla on valmis kahvi. Tässä on minun pikkusisko Raija ja Raijan poika Heikki. Pikkusisko. Onko sulla Raija muitakin lapsia? On mulla toinenkin poika Jari, se on 5 vuotta nuorempi. No entäs tämä Heikin isä? Onko hän hirvimettällä? Onko Suomen puolella hirvimettästys alkanut? No en minä oikein tiedä, kun ei meillä niitä hirviä nyt mettästetä. No entäs tämä nuorempi poika, onko hän sitten isänsä kanssa? No ei ole. Niin se Raija on eronnut siitä Heikin isästä ja tällä toisella pojalla on eri isä. Ai niinkö? Siekö olette toisessa avioliitossa? No Raija on eronnut siitäkin miehestä. Susiunakkoon, mutta siihenhän se meni naimisiin vasta muutama vuosi sitten. Niin, mutta jokkunen kerkiävät. Mitä miekkö ihmettelin, että täti puhuu niinku pappi. Tätistä on tullut naispappi. Tätistä on tullut naispappi. Tätistä on tullut naispappi. Lopeta tuo
Heikki ylös lähemmä kotia. Ja heti tuossa lähtee kasvatulaisen. Ei tarvitse lähteä ne lähemmä kotiin. Hän me kahville. Jaha, se alkas olla pikkuhiljaa vanhalla Järilläkin velkarästien maksuaika. Korko kasvaa, korko kasvaa. No, kohta minä saan ne päivärahat. Paljonko sitä velkaa on? Tää näyttäisi olla nyt semmonen 460. Mutta ensi viikolla se on jo kyllä 700. No ei sitä kyllä niin paljon voi olla. Onhan siitä ollut puhetta tästä meidän korkopolitiikasta. Se on nyt 460 ja ensi viikolla 700. Vai mitä sanot, Jore? Se on nyt 460 ja ensi viikolla 700. Tuliko selväksi? Joo, selvä on. Sehän lähti niinku hauki kaisi. Ei kuppe. Kerropa meille kuule, missä se vanhala Jari asustelee. On muuttanut. Kerrostalossa asuu. Mitä se jätkä pammalaa? Missä hemmetin kerrostalossa? Ei, kuule Jore. Tää kaveri taitaa olla vähän semmonen tille. Tuuleskeleekohan täällä vähän siellä vintissä? Hei sano nyt, onko se Jari sun broidi? On se Jari sun veli. No älä nyt seiso sinne kun mykkäpaskalla. Sano nyt, onko se sun... Jättäkääpä se poika rauhaa. Meneehän sinä pultsari kun äkkiä Soitin poliisille kohta. Saha se karhakka poliisilta. Metsurytäis, te oksaa otet. Älä sinä sekaannu Ei, meidän asioihin. tapelu. Pahoja mie. Pahoja mie. Älä Puolamia äitin kanssa. Minä lähden viemään kotiin. Mennään kotiin. Nyt se Heikki nukahti. Heikillä kun se asuu synkrooma. Askako se sinun nimi?